Hei kaikki! Tänään sukellamme sosiaalisen median jännittävään maailmaan ja siihen, miten se voi vauhdittaa myyntiäsi. Jos olet pienyrittäjä, pohdit varmaan, miten voit mitata sosiaalisen median hyötyjä myynnissä. Älä huoli, olen täällä auttamassa. Aloitetaan selkeistä tavoitteista. Sinun täytyy tietää, mitä haluat saavuttaa. Onko se brändin tunnettuuden lisääminen, verkkosivuston liikenteen kasvattaminen vai suoramyynnin vauhdittaminen? Kun olet selvittänyt tavoitteesi, voit alkaa seurata oikeita mittareita. Osallistuminen on avainasemassa. Kiinnitä huomiota tykkäyksiin, jakoihin ja kommentteihin julkaisujesi parissa. Nämä vuorovaikutukset kertovat, kuinka hyvin sisältösi resonoi yleisössäsi. Mitä enemmän he osallistuvat, sitä todennäköisemmin he harkitsevat ostamista sinulta. Seuraavaksi seuraa verkkosivustosi liikennettä. Työkalut, kuten Google Analytics, ovat parhaita ystäviäsi tässä. Katso, mistä liikenteesi tulee. Jos huomaat kasvua sosiaalisen median alustoilta tulevissa vierailijoissa, se on hyvä merkki siitä, että ponnistelusi tuottavat tulosta. Älkäämme unohtako konversioprosentteja. Käytä työkaluja kuten Facebook Pixel tai LinkedIn Insight Tag nähdäksesi, kuinka moni sosiaalisen median vierailijoista todellisuudessa muuttuu asiakkaiksi. Tämä on suora osoitus siitä, miten sosiaalinen media vaikuttaa myyntiisi. Tässä on ammattilaisen vinkki UTM-parametrit. Nämä pienet koodinpätkät voidaan lisätä URL-osoitteisiisi kampanjoidesi suorituskyvyn seuraamiseksi. Ne kertovat sinulle tarkalleen, mitkä julkaisut tuovat liikennettä ja konversioita. Älä sivuuta asiakaspalautetta. Sosiaalisen median kuuntelutyökalut voivat auttaa sinua seuraamaan, mitä ihmiset sanovat brändistäsi verkossa. Positiiviset arvostelut ja maininnat voivat lisätä uskottavuuttasi ja houkutella lisää asiakkaita. Viimeiseksi säädä ja optimoi. Tarkista säännöllisesti sosiaalisen median suorituskykyäsi ja muokkaa strategioitasi sen mukaisesti. Mikä toimii tänään, ei välttämättä toimi huomenna, joten pysy joustavana ja jatka kokeilemista. Hyvä, siinäpä se. Muista, että sosiaalinen media on tehokas työkalu, mutta sinun on mitattava sen vaikutusta maksimoidaksesi myyntisi. Ala seurata näitä mittareita ja katso, kuinka yrityksesi kasvaa. Kiitos, että katsoit. Älä unohda tilata kanavaani saadaksesi lisää vinkkejä yrityksesi tehostamiseen. Nähdään ensi kerralla.